Valmistaudu elämän pelastavaan krapulapizzaan, eli peltipizzan kuninkaaseen. Homma lähtee liikkeelle siitä, että tehdään taikina. Kaada vettä yleiskoneeseen, seuraavaksi suolaa, sokeria, kuivahiivaa, vehnäjauhoja. Anna koneen hoitaa hommaa noin 10 minuuttia, samalla kun toivot, että eilinen jää unholaan. Kun taikina alkaa muistuttaa elämää, lorauta oliiviöljyä sekaan, ihan kuin valaisit sitä aamupäivän synkkyyttä pienellä määrällä auringonpaistetta. Ja anna taas sekoittua kunnolla. Nyt kun taikina kipataan jauhotetulle pöydälle, vähän niin kuin oma olotila sinne sohvan nurkkaan, sitten taitillaa taikina itsensä kuin käpertyisit peitonnelle. Heitetään se öljyttyyn kulhoon nousemaan puoleksi tunniksi, eli juuri sopivaksi aikaa siihen väliin, kun mietit omia elämänvalintoja. Taitellaan se uudestaan 3-4 kertaa, koska eihän mikään hyvä synny ilman vaivaa. Lopulta kun taikina on valmis, se levitetään öljyttyyn uunipeltiin ja öljyä ei sitten perkulle säästellä, koska kuka jaksaa tällaisessa olotilassa olla pihtailemassa. Sitten tomaattikastiketta. Tomaattimurskaa, oregaanoa, suolaa, sokeria ja mustapippuria. Ei mitään rakettitiedettä, mutta tarpeeksi simppelejä siihen tilaan, jossa et kestä mitään monimutkaista. Taikina kohotetaan ja sitten tomaattikastiketta päälle. Tähän ihanaan krapulapizzaan kuuluu myös barbecue-kastiketta ja valmiiksi kypsytettyä kanaa, tölkkipersikkaa kuutioituna ja tietysti juustoa. Niin perkeleesti juustoa, että se sulkee eilisen murheet alleen. Aurajuusto tuo sitten sen viimeisen silauksen, kun herätys 12 aikaa sunnuntaina. Ja muista, juustoa ei koskaan voi olla liikaa. Ja jos joku sanoo toisin, he eivät tiedä, mistä ne puhuvat. Sitten pizza laitetaan 200-asteiseen uuniin noin puoleksi tunniksi. Kun taikinan sisälämpötila on noussut yli 90 asteeseen, se on valmista. Ja hei, jos haluat vielä vähän särmää, heitä joukkoon chilihiutaleita ennen paistoa. Nyt vain nappaat sen uunista ja nautit elämäsi parhaimmasta krapulapizzasta. Tämä on se pelastus, jonka ansaitset. Ai perkele, kun tekee hyvää. Kalja kylkee ja vamos!